Erittäin väsynyt Jiri. Ottakaa Skartekki seurantaan, niin aloitetaan siitä. Tosiaan viime viikolla Santeri ja Jesse teki melko hienoa työtä tämän auton kanssa. Ne niputti sen, kun mä ja Roope oltiin vähän ylösotettuja työmaalla, niin me ehditty täällä olemaan. Ja kaikki saatiin nippuun ja homma saatiin rokkaamaan, mutta sitten kun meinattiin lähteä Lapualle lauantaina reenaamaan, niin tapahtui sitten seuraavanlaista. Tuo uusi kytkin, mikä me tonne laitettiin, niin sehän oli paljonkin matalempi ja me jouduttiin Käpälän kanssa sitten pelleilemään vähän. Ja me sovellettiin saatua tietoa ja sitten omaa päätämme, ja tässähän kävi nyt niin, että Käpälästä sitä muokattiin suuntaan ja toiseen, niin materiaalin vahvuus hieman heikkeni ja nyt meni sitten työsylkän tappi siitä läpi. Niin se tappi otti nyt sitten asetelmaan, niin puretaan nyt taas kertaallensa kaikki pois ja vaihdetaan ehjä Käpälä sinne ja sitten me laitetaan, mikä olisi jo tietysti voinut laittaa heti ensi alkuun, mutta vaihdetaan painelaakeri, metallinen. Siellä on ilmeisesti Pemarin alkuperäinen noin vajaa 400 000 kilometriä rullattu. Sitä ei tarina kerro, että onko se ihan alkuperäinen, en usko, mutta muovinen se on. Ja voi olla, että siinä ei ole mikään, mutta vaihdetaan nyt, tää on 20 limppi, niin. Nyt kun taas sirrotetaan toi, niin heitetään tämä tuonne. Ja nyt sitten tarkoitus olisi 2-3 kertaa käydä vähintään Lapualla veivaamassa ennen venetsialaisia. Mistä tulikin mieleen, lippiksiä ei ole täällä kellään, mutta lippiksiä sit saa sieltä. Jos ostatte lippiksen, vaikka ette ostaisikka, tämmösiä saa tulla ottamaan. Signeeraan nää hienosti. Mutta en tee sitä suttu 47 numeroa tohon sit nimmarin perään, kun se on tos, kattokaa. Herran numero 47. Ja hei, sitten täällä on hienoja sponsoreita. Vinopino. Ilman heitä tämä ei olisi mahdollista. Kiitos. Kiitos. Tulkaa sinne venetsialaisiin! Niin. Kun Pesämäellä ei mitään ollut. Ei, se peruttiin onneksi, että varmaan viime viikolla tuli nukuttua, mutta en tiedä paljonko. Eikä nyt oikeastaan se yhtään sen enempää. Että nyt on sitten tulevana viikonloppuna Seinäjoen SM ja sattuneesta syistä niin sinne nyt ei päästy ajamaan, mutta onneksi viikonloppuna tapahtui jotain mukavaa. Poika saa nimen. Niin, eihän siinä ole mikään. Mutta yritetään, jos päästäis kuitenkin viikonloppuna vähän reenaamaan vielä ja kuivalla. Et huomenna keskiviikkona, tänään on tiistai. Suurin piirtein. Ei. Niin, mennään ajaa vesikelireeniä Kaukosen kanssa, kun se huutelee, että onko kumppania sinne, kun lauantaina vissiin sataa, niin saa vähän ranteita veivauttua, mutta joo, hirveästi mä en tiedä yhtään mitä mä selitän. On niin sekaas. Joo, jatketaan huomenna.
tuntui sateella? Ensi alku oli vähän surkia huonoa, mutta sitten kun alkoi luottaa jälleen kerran enemmän autoon, niin kyllä se alkoi siitä sitten luonnistumaan. Että sen tietää nyt, että vesisateella tarvittaisiin hiukan lisää pitoa, niin sitten se on aika jees. Et etenkin nyt kun pääsi haanpään perässä ajelemaan, niin sehän lähti kuin Naton ohjus alta pois, että aina sai sen kurvis kiinni, mutta kyllä se siitä sit pakeni pois alta. Auto pelaa nyt oikeastaan piru hienosti. Muutokset toimii. Nyt vaan varmaan kerran, jos ei 2 käydään reenaamassa ennen Venetsiaa ja sit siellä täys tohina päälle, että hyvä fiilis. Tulkaa tekin Venetsiaan. Siellä on lippiksiä myynnissä. Vai mitä? Oh. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.